2 minuutin loppuun, kun rupeaa tapahat nousta taas. Niin. Tulee Elko hirveän vuosi. Niin. Ei voi tommoista sattumatta, kun tuossa samaan pornovideo tommosin sivuun. Katsotaan sitä niin... Julmuun. Näetpäs mitä sivua ne pojat selailee täällä. No niin, Kato, meikä täällä. Niin, Tuo on hyvä. Tuo on ihan hyvä. Tämä? Niin. Ootte kattonut? Oon. Ootte monetko? En oo kattonut kerran. Katsotaan sitten favorite. Alkaa sen täynnä alkaa. No, Tuo on ihan hyvä. Pornoa, vaikka on aina vittu. Kato. Niin. Tuokin ihan hyvä. Tää. Niin vaikka se on tulemma suuren mummo. Joo, luotaan. Mistä me kuulemme? Ovi auki, kuinka kauan? Ei kuulata.